Ollaan. Nyt ollaan taas tässä Turengin S-Marketilla, Turengin keskustallassa, Harvialantien varressa oleva rakennustyömaa. Ja katsotaan, kuinka tämä on nyt viime videostani edistynyt ja huimasti. Nyt on jo seiniä laitettu osaa, päädyt ja sivut tähän asti. Ja sitten katsoa mitä ne muuta, kun tuossa on keskellä. Ne on vielä, ei ole asentanut noita palkkeja, että pääsee nosturilla pyörii ympärissä. Kun tääkin tulee noin lattiapalkit, siellä on jo toisessa päässä on sitä tehty ja kattoa laitettu, että hienosti se edistyy. Edistyy kyllä. Kyllä, juu. Hyvältä näyttää. Ja sitten on elementtejä näitä. Tommottelta se näyttää. Tää oli vähän tämmönen lyhyempi video, mutta näitäkin on hyvä välillä tehdä. Ja ei muuta kuin muistakaa pitää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Moikka moi!